Koponen ansiokkaasti jälleen osuudeltaan ja Virpi Kuitunen pääsee ensimmäisenä matkaan. Brita Nugren on tuntumassa muutaman metrin päässä Roposesta ja Lina Andersson lähtee sitten puolestaan Ruotsin ankkurina. Tämä kaksikko on tässä selvästi vahvempi kuin muut ja näin Virpi Kuitunen rauhallisesti ykköspaikalla tehokkain työnnöin siellä pehmeässä lumessa. Virpi Kuitunen etenee ykköspaikalla, Ruotsi toisena, Valko-Venäjä kolmantena, Kazakstan neljäntenä, Italia viidentenä. Ja Yhdysvallat kuitenkin pari sekunnin pääsee Italiasta. Sittenkin, siinä vielä. No niin. Sittenkin saadaan kaksin kamppailu, Arianna Follis ja Keegan Randall. Mutta Arianna Follis, no joo, kyllä. Keegan Randall, ihan jos äityy sellaiseen on sen verran kova taistelija, että en usko, että Follis ainakaan helpolla pääsee. Mutta nyt Virpi Kuitunen ykköspaikalla, eikä taida. Vai löytyisikö tässä vielä sitten Lina Anderssonilta menohaluja niin, että uhkaisi? Ei tässä mitään rajua erävoittokamppailua nähdä. Tästähän riittää sijoitus viiden parhaan joukkoon. Kyllä ne kovat kirit säästetään loppukilpailua varten. Ne on syytä säästää. Suomi on vahva mitalisuosikki jo tämän välierähiihdon perusteella. Edellisestä erästä nostetaan Norja ja Saksa, ja tästä erästä on Suomen lisäksi nostettava Ruotsi, joten... Niin, ja jos nyt ihan faktojen perusteella mietitään jo loppukilpailua, vaikka tämä erä ei ole vielä ihan täysin valmiskaan, niin onhan Suomi jopa voittaja ehdokas tällä yhdistelmällä. Riitta-Liisa Roponen, Virpi Kuitunen, mutta niitä voittaja ehdokkaita on tietysti muitakin. Nämä neljä joukkuetta ovat erottuneet muista siten, että näillä neljällä ei ole mitään hätää jatkopaikan finaalipaikkaan. Suomi, Ruotsi, Valko-Venäjä, Kazakstan ja sitten Italia, kyllä Follis. On pitänyt lisännyt. Randallin takana, mutta Randall ei luovuta heille. Randall polkee hyvin, siinä on se. Ei riitä siinä. Ei, kyllä siinä on tuplaantunut se ero, joka oli tässä vaihdossa. Silloin oli 1,6 ja nyt se on noin 3,5. Ja näin Kazakstan voi olla varma myöskin jatkopaikasta. Jelena Kloomina katselee jo taakseen ja huomaa sen, että Italia on niin kaukana, että Kloomina voi hellittää tässä, rauhoittaa tahtia saman tien. Suomi Virpi Kuitusen johdolla johtaa. Lina Andersson Ruotsi toisena ja Valko-Venäjä Olga Vasiljonov on kolmannella sijalla. Joten hyvä tilanne tällä hetkellä. Mukava odotella finaalia, kun vielä loppusuora hoitamatta Virpi Kuitusella ja Lina Anderssonilla. Ja Lina Andersson ei lähde myöskään kiristämään vauhtia. Suomi erävoittoon tässä näin helposti. Ruotsi toinen, Valko-Venäjä kolmas, Kazakstan neljäs, Italia viides. Ja Yhdysvalloilla ei ole asiaa finaaliin, niin kuin ei ollut myöskään miesten kilpailussa. Oliko tämä nyt Roponen, Virpi Kuitunen, huipputasoa ja sitten koko eturivi, kovaa porukkaa, Ruotsi, Brita Nugren, Lina Andersson ja Saksa vielä. Ja nyt sen verran tietoa Suomen joukkueesta, ennen kaikkea Virpin tilanteesta, siellä tuntui kipeältä semifinaalivaiheessa ja hän mietti sitä, ottaako särkylääkettä ennen finaalia, sitä me emme nyt tiedä, joutuiko hän siihen turvautumaan, mutta näin tilanne hänen kohdallaan on ollut välittömästi välierähiihdon jälkeen. Ja nyt selän tulisi kestää. Tämä on kova kilpailumuoto. Naiset matkaan, finaali lähti käyntiin. Sprinttiviestissä Suomi-joukkueella Riitta-Liisa Roponen ja Virpi Kuitunen. Ja tästä sprinttiviestistä tekee tosiaan rajun se, että kolme kertaa varsin lyhyen väliajoin hiihtäjä tämän sprinttiradan vetää läpi ja tässä on nuo välierät alla, niin. Kolme starttia ja vielä kolme pitää jaksaa, joten kyllä se selän päälle ottaa ja ottaa se kyllä kaikkiin muihinkin niin, lihaksistoon. Ja kun muistat sen, tai muistamme kaikki sen, että eilen oli ensin kasinta, sen jälkeen kolme starttia henkilökohtaisessa kisassa, tänään kolme starttia välierävaiheessa, kolme starttia finaalissa, niin on siinä urakkaa näille kahdelle päivälle. On. Mutta se sama pätee kaikkiin ja nämä ovat asioita, joihin
ei ulkopuolinen voi vaikuttaa. Ja Riitta-Liisa Roponen otti kyllä tässä nyt emännän elkeet johtopaikan ohi Norjan Astrid Jakobsenin. Ja nyt Roponen. Nyt on syytä olla monosyönnillä tänään. Roponen ensimmäisenä laskuun. Sitten Norja ja Ruotsi. Ja selviä eroja jo heti, eli nyt mennään ihan kunnon kilpailuvauhtia, niin kuin saattoi todeta välierävaiheen jälkeen, että silloin mentiin vielä sopivaa vauhtia, nyt mennään kilpailuvauhtia, 4 joukkuetta heti irti avausosuudella, kyllä, näin ja näin se pitää mennäkin. Nyt vain tykitystä Riitta-Liisa. Astrid Jakobsen seuraa kuitenkin helpon näköisesti, samoin Britta Nugren. Ovat ja hyviä peesaajia. Kaikki nämä suosikkijoukkueet tulevat juuri tässä järjestyksessä, niin kuin tässä mietittiin ennen lähtöä, että 4 tässä voi blokata ikään kuin voittajakamppailuun mukaan. Norja, Suomi, Ruotsi, Saksa. Jos muita sinne vielä ilmaantuu, niin se on yllätys. Kyllä. Ja näissä laskuissa nyt on oltava tarkkana edelliset erät. Ja Britta Nugren huojuu jälleen no, koska muistaa eilisen kaatumisensa siinä kohdassa vuoden varmaan. Mutta tämä on hyvä alku ennen kaikkea siksi, että nyt ainakaan tungoksen takia ei tule näitä vaaratilanteita. Ja nyt pitää sitten jokaisen olla valppaana jatkossa siinä tiukassa mutkassa. Ja ennen kaikkea pidetään nyt sitä vauhtia, että sieltä taaempana ei enää uusia ehdokkaita tule tähän kamppailuun. Noin 40 metriä on kärkivartetilla eroa muihin. Suomen johdolla tullaan. Kilpailua vie Riitta-Liisa Roponen ja ensimmäinen osuus lähestyy nyt loppuaan ja sitten vaihtoja Virpi Kuitunen seuraavana. Britta Nugren nousi nyt tähän kakkospaikalle, Norja kolmantena, Saksa neljäntenä. Ja nämä 4 joukkuetta tässä vankimmin kamppailevat nyt kunniasta tänään sprinttiviestissä. Naisten sprinttiviestin toinen osuus lähtee käyntiin ja nyt Virpi Kuitunen sitten vapaalla hiihtotavalla Norjalla Marit Björgen ja Saksalla Claudia Künchel ja Linda Andersson sitten Ruotsin viesti vie tämän nelikko ihan lähes tasatahtiin siten kuitenkin, että Suomi johtaa. Sitten Kazakstan seuraavana Slovakia, Valko-Venäjä, Italia, Kiina, Slovenia. Siinä tämä kymmenikkö. Ja 10 sekuntia saatiin eroa ensimmäisestä joukkueesta viimeiseen, joka on Slovenia ja kärjessä Suomi. Maailmanmestari Jakobsen veryttelee tässä näin. Ja valmistautuminen sitten seuraavaan osuuteen on käynnissä, kun täällä toinen osuus on täydessä vauhdissa. Ja Künchel, onko nousemassa tässä sitten Kuitusen rinnalle? Künchelia seuraa siinä ahnaasti myöskin Björgen. Andersson on puolestaan sitten Kuitusen takana. Kyllä Künchel tekee ihan vakavia yrityksiä etiäkseen ykköspaikalle tämän nousun päällä, mutta ei taida päästä, ei ainakaan kovin helposti. Kazakstan nousi siihen tuntumaan. Joo. Eli Kuitunen ei tällä hetkellä pidä sellaista tahtia, että muut siinä tippuivat ainakaan. Ja Roposen suksia pistetään hirveällä tahdella siellä kuntoon saman tien. Mutta Virpi pitää kärkipaikan ja se on kyllä tärkeää. Näin se pitää olla. Koska silloin pääsee tähän pahan laskuun parhaasta paikasta. Ei ole mitään esteitä edessä. Künchel seuraa kuitenkin samoin Björgen ja onko Lina Andersson? Kyllä Andersson ja sitten Kazakstan joutuu siinä jo. Mutta pysyy siinä kuitenkin ja Kazakstan viidentenä. Näin Kuitunen vieressään Björgen ja pistääkö Björgen tässä nyt lisää pökköä pesään sitten. Kyllä rytmi tulee on ainakin haaste, kovempi. Kyllä. Ja nyt Björgen tekee rytminvaihdoksen ja menee nostaa kärkeen, Norjan kärkipaikalle. Nyt tuossa peisessä pitää pysyä. On pakko. Tuntumassa on pakko pysyä. Ei saa päästää nyt karkuun norjalaista. Saksa kolmantena, Ruotsi neljäs, Kazakstan viides. Björgeniltä vahva nousu. Ja hyvä rytminvaihto myöskin, ja nyt oli Kuitusella siinä vaikeuksia, ja eroa tuli lisää, hedessä joo, tuli. Mutta sitä ei ole kuin pari kolme metriä, ja Virpin vauhti tässä on sen verran hyvä, että saavuttaa Björgenin etumatkan. Pesistä on siinä mielessä nyt hyötyä. Joo. Ja Künchel on, ja Andersson muutaman metrin Künchelistä. Jännä viesti tässä tulee, ei anna yksikään tässä kärkinelikossa periksi, ei tippaakaan, hyvä. Todella rytmikkäästi ja Künchel lähtee perään, mutta Björgen ei ainakaan vielä pysty vastaamaan. Eli tämä on vähän niin kuin finaalissa eilen, kun Virpi oli jäänyt aika paljon ja pääsi. Aika tauki vaan kunnolla nyt näin. On. Nyt näytti hyvältä. Ja taistelumielialaa vain Virpi Kuituselle. Suomi, Norja, Saksa, Ruotsi. Mutta Ruotsi hieman jää tällä osuudella. Ei nyt mitenkään ratkaisevan paljon, mutta jonkun verran kuitenkin jää. Kyllä. 2 sekuntia mekeen. Ja sitten Kazakstan, sen jälkeen Slovenia ja Slovakia, näin se menee, ja Italia tietysti. Mutta Suomen johdolla mennään. Riitta-Liisa Roponen nyt, ja nyt Roponen tykitystä vain. Kolmas osuus siis käynnissä. 2 osuutta takana Suomi johtaa. Norja toisena, Saksa kolmantena, Ruotsi neljäntenä. Tämä kärkinelikko on pitänyt putinsa.
Ja nyt Riitta-Liisa Roposelta. Tulisiko nyt jo sellaisia rytminvaihdoksia ja vauhdin lisäyksiä, että muilla olisi tekemistä tulla siinä? Mutta ainakaan vielä niitä ei nähdä tässä kohdassa. Kyllä tämä viiden joukkueen ryhmä edelleen on hyvin koossa tässä, mutta Riitta-Liisa näytti jo kyllä ensimmäisellä osuudella, että silloin kun kaikki tikkaa kohdalleen, niin kyllä sekä Astrid Jakobsen että Britta Nurgren joutuvat koville, puhumattakaan Sachenbacher Stehlestä. Kyllä Riitta-Liisalla tällä hetkellä on sellainen tietyn voitontanssi merkit olleet näytillä jo pari kertaa. Ja näin laskussa ja sitten tähän pudotetaan toiselle lenkille. Riitta-Liisa Roponen vie Suomen värejä nyt ensimmäisellä sijalla. Sprinttiviestissä Norja toisena, Saksa kolmantena ja sitten Ruotsi on tällä hetkellä neljännellä sijalla. Ruotsin viestiä vie Britta Nugren tällä osuudella ja Norjan viesti vie ja on kovaa luokkaa tässä heti Riitta-Liisa Roposen kannoilla. Astrid Jakobsen eilispäivän mestari perinteisen sprintissä, mutta nyt mennään vapaalla hiihtotavalla ja Riitta-Liisa Roponen lisää tässä. Pökköä pesään nousussa saman tien, vauhti kasvaa ja saman tien tuo askelluskin pitenee, mutta muut seuraavat vielä. Seuraavat ahnaasti ja hyvin vielä. Muutama metri tuli silti, mutta Kazakstan seuraa hyvin. Ruotsi tässä ei jää tästä junasta vielä. Ei. Kazakstan on se viides joukkue, jota tämä virallinen tulosista ei nyt tunnista, mutta Kazakstan on viidentenä. Kyllä, näin ja on. Ja Oksana jatkaa tällä osuudella ja muillakin parittomilla, mutta nyt hän on taas jäämässä. Riitta-Liisa Roponen on ottanut jo tällä kaudella yhden maailmankapin osakilpailuvoiton. Se tuli Rybinskissä silloin yhtälähtökilpailussa ja oli Laklysaassa toinen. Vapaalla hiihtotavalla Roponen on tykki oikein kunnon menijä. Mutta nyt Britta Nurke taas hamuaa ykköspaikalle. Mutta Riitta-Liisa ei päästä ohi helpolla, näin Slovenia kaatuu laskussa jälleen. Mutta joutuu päästämään, kyllä Ruotsi menee kärkeen. Näin, Ruotsi otti sen johtopaikan sieltä, Fabian kaatui. Joo. Eli siinä samassa paikassa. Ruotsi kärkeen. Britta Nurgren nostaa Ruotsin kärkeen, Ruotsi ottaa nyt johtopaikan. Puoli välissä kilpailu. Tiina Andersson lähtee viemään viestiä tästä näin. Suomen viestiä vie jälleen Virpi Kuitunen, Saksan Claudia Kynsel ja Norjan Marit Björgen. Otetaan Kazakstankin tietysti mukaan Jelena Skolomina. Ja Kuitunen otti johtopaikan heti vaihdon jälkeen ja nyt Virpi Kuitunen. Näyttääköhän tässä sellaista mallia ja vauhtia, mitä on aikaisemmissa kilpailuissa näyttänyt? Björgenillä muutama metri tuli eroa Ruotsiin, eli Björgenillä pieniä vaikeuksia. Magna Dahlen seuraa myöskin vaihtoalueella, mitä siellä puuhataan. Sen sijaan Kynsel seuraa. Ei, kyllä muuten tulee saman tien Björgenkin. Björgenkin tulee sinne takaisin tässä nousussa ja tämä taitaa nyt olla se sama suuntaus, mikä nähtiin edellisellä osuudella. Eli näillä nousuosuuksilla ilmeisesti tämä selkäkipu on se jarru, koska siinä muut pysyvät Virpin vauhdissa, mutta laskuosuuksilla, niin kuin näemme osuuden päättyessä, hän pääsee muuta karkuun, mutta tässä tilanne aina tasoittuu. Kyllä näin on. Kaksi kertaa aiemmin arvokisoissa on jo hiihdetty nämä sprinttiviestit. Suomi on naisten puolella ottanut mitalin molemmissa, Oberstdorfissa hopeaa ja bronssia tuli Torinosta. Kulta puuttuu, ja tulkoon se tänään. Kyllä, siihen on ihan hyvät saumat vielä, toki tässä on kovia kilpakumppaneita tämän päivän kilpailussa, mutta niin tuleekin olla nyt maailmanmestaruusfinaalissa. Virpi Kuitunen johtaa kilpailua. Marit Björgen nousee jälleen rinnalle tässä nousussa. Edellisen kerran ohitti tässä samassa. Rytmivaihdos tulee myöskin Björgenillä. Ja Björgenillä on nyt plottava hyvin tällä hetkellä reservissä voimavaroja. Ja tuo rytmitys on ihan erilainen mitä aiemmissa kilpailussa. Virpi vastaa kuitenkin ihan samalla mitalla sitten. Ruotsin tilanne kyllä on muuttumassa huonommaksi. Kazakstan menee Ruotsin ohi. Ja Liina Andersson näyttää nyt uupuneilta. Puhki, kyllä. Ja ihan saman verran Björgen oli edellä viimeksi tässä kohdassa. Ja Virpin sukset luistavat ilmeisesti tälläkin kertaa sen verran hyvin. Virpi otti hyvin muuten laskun. Ei hoiverellut ollenkaan. Ja odotetaan samanlaista loppusuoraa taas kuin edellisen osuuden päätteeksi. Niin saamme tilanteen taas normalisoitua. Neljäs osuus lähenee loppuaan. Norja johtaa, Suomi toisena, Saksa kolmantena, Kazakstan neljäntenä ja sitten Ruotsi viidentenä, kun hiihtäjät tulevat sieltä Domin sisätiloihin. Ja jälleen Björgen vaikuttaa myös aavistuksen verran väsyneeltä. Totta kai tuntuuhan tämä, ja Virpillä on parempi kestävyys tänään. Ihan varmasti on parempi kestävyys tänään. Tämän pitäisi nyt olla
jälleen kerran tiukka paikka nyt sitten seuraavalla osuudella Riitta-Liisa Roposelle. Tästä lähtee viides osuus käyntiin. Riitta-Liisa Roponen, mutta ensimmäisenä kuitenkin Norja ja Astrid Jakobsen matkaan. Sitten Saksa, Suomen jälkeen Ruotsi ja Kazakstan ihan rintarinan, joten tiukka paikka. Nyt käydään armotonta kamppailua. Ja siellä ei saa nyt myöskään tulla minkäänlaista haaveria. Samantien mahdollisuudet kultaan menevät. Silloin se on mennyt. Sattuu se kenelle tahansa, niin siinä käy, että tarkkana pitää olla, mutta mitään ei saa varmistella. Ei tietenkään. Nythän kilpaillaan voitosta. Se on selvä asia. Norja sai nyt sitten valtit. Kuinka pitkäksi aika on eri asia, koska nyt lähtee koska Saksakin on tällä hetkellä sen verran hyvässä iskussa, että Eivi Sachenbacher teilläkin on siinä ihan Roposen peesissä. Ja Roponen nyt vaan siitä Jakobsenin ohi, niin tilanne muuttuu paremmaksi. Ja Sachenbacher Steele, Britta Nurgren on taas ohittanut sinne Kazakstanin hiiteen seuraavaksi. Sachenbacher Steelellä myöskin hyvä rytmi. Mutta Ruotsi Kazakstan jäävät tässä kyllä. Nyt. Sekä Roponen että Sachenbacher Steele lisäsivät ja nopeuttivat rytmiä tuossa melko pitkässä nousussa. Norja, Astrid Jakobsen johtaa kilpailua. Suomi toisena, Riitta-Liisa Roponen ja kolmantena Saksa ja Eivi Sachenbacher Steele. Sitten ei näy vielä Ruotsia edes tässä kuvassa, eikä Kazakstania niin ikään. Oho, tässä näin. Ruotsi jää nyt noin parikymmentä metriä ainakin kärkikolmikossa, Kazakstan ihan Ruotsin. Ja nyt on paikka Riitta-Liisa Roposella iskeä, mutta Astrid Jakobsenilla on tällä hetkellä niin raju itseluottamus ja voimia on. Joten Norja pysyy ykköspaikalla ja tuleeko siitä myöskin Saksa kyllä Mene. Suomen ohi, joten Suomi on nyt kolmanna, nyt pitää parantaa siellä Kazakstania kyllä, mutta vaikealta myöskin tuntuu Britta Nugrenin mahdollisuudet enää nousta tähän. Ei. Mutta nyt Riitta-Liisa Roposelta vielä odotetaan tällä osuudella parempaa otetta ja nopeampaa rytmiä siten, että hän saisi kiinni Astrid Jakobsen ja Eivi Sachenbacher Steeleä, joten ankkuriosuudella tulisi armoton kamppailu Marit Jörgenin, Claudia Kynselin sekä Virpi Kuitusen kesken. Tosi siinä on 6-7 metriä vielä. Sachenbacher Steele tulee hyvin, on ohittamassa Kosta Jakobsenin ja Saksa on siirtymässä kilpailun kärkeen. Riitta-Liisa Roponen on väsynyt, mutta vielä pitää puristaa. Astrid Jakobsen ja Norja johtaa. Saksa toisena ja Suomi kolmantena. Suomi on jäänyt jo 5-6-7 koko ajan, tulee eroa ehkä lisääkin. Ja siellä jo Marit Jörgen odottaa vaihtoalueella malttamattomana, että pääsee ankkuriosuudelle. Kyllä vielä on Suomella hyvät saumat, mutta nyt pitää vauhdin parantua ankkuriosuudella. Norja ensimmäisenä, Saksa toisena, Suomi kolmantena. 1,8 sekuntia, 1,8 sekuntia. Se on otettavissa kiinni vielä. Mutta nyt Virpi Kuituselta odotetaan huippuhiihtoa. Ja Virpi Kuitunen singahtaa kolmannella sijalla ulos tästä maalialueelta. Ruotsi on jäänyt jo lähes viiden sekunnin päähän. Mitalikamppailu Norjan, Saksan ja Suomen kesken. Joo. Ja jos nämä aikaisempien osuuksien kuviot toistuvat, niin kohta on sitten kohtalon paikka. Virpin pitää nyt unohtaa selkäkivut, kyllä, jos ne vaivaavat, ja haettava nyt väkisinkin lähituntumaa kaksinkaappi. Kyllä hän tekee sen. Sai kiinni, nyt on Virpi hyvin siinä. Ja nyt siitä vaan kaikki peliin tässä kohdassa, niin vielä tilanne muuttuu. Ruotsikaan ei ihan toivottoman kaukana, mutta kuitenkin niin kaukana, että vieläkään en usko siihen, että Ruotsin ankkuri pystyisi muuttamaan tilannetta kärjen osalta. Marit Jörgen lisää vauhtia, mutta ei pysty tiputtamaan, ei edes Claudia Kynseliä kyydistä. Saatika sitten Virpi Kuitusta. Kuitunen tällä hetkellä kuitenkin kolmannella sijalla, mutta laskussahan nämä erot aina kasvavat metrimääräisesti pidemmiksi. Norja ensimmäisenä, ja nyt vähitellen Norja ja Norjan johdolla naiset tulevat tähän toiseen nousuun, ja tässäkö on sitten sellainen ratkaisun paikka vielä. Loppukiri täällä on kuitenkin, loppusuorakin vielä niin pitkä, että saumaa on. Ja nyt lähtee Claudia Kynsel ohittamaan sitten puolestaan Björgeniä tässä. Kuitunen tällä hetkellä kolmannella sijalla, mutta ero on vain muutama metri kyllä, ja helponäköisesti pysyy. Muistamme sen, kuinka vahva hänen kirinsä lopussa on ollut tässä kyllä lopussa tasaisella. Ai, hieno tilanne. Herkulliseksi. Mahtava tilanne tällä hetkellä. Ja Norja ensimmäisen laskuun, Saksa toisena, Suomi kolmantena. Suomella mainio tilanne, kun tiedämme sen vielä. Sakset luistavat nyt hyvin Virpi Kuitusella, ja nyt tässä peesissä, pysy peesissä vain, ja sitten lopussa ohi. Kaikki peliin nyt sitten. Marit Björgen on väsynyt, hän on väsynyt, ja nyt lähtee Virpi Kuitunen. Ja menee koko porukka ohi. Ohitus menee tulee. Heti. Hän tulee siitä rinnalle.
ei sittenkään pääse sieltä ulkoradalta. Pääsee menee. Kolme rinnakkain. Björgen on lyöty. Kolme rinnakkain ja Virpi Kuitunen johtaa. Kynsel on kovempi vastus. Björgen on lyöty ja Virpi Kuitunen ottaa mestaruuden. Ja Norja menee varmasti kolmannella sijalla tällä hetkellä. Eli Björgen hyytyy. Kyllä, tiukka kamppailu tällä hetkellä. Suomi vai Saksa? Virpi Kuitunen vastaa Claudia Kynsel. Kuitunen ensimmäisellä loppusuoralla ja nyt 100 metriä jäljellä. Virpi Kuitunen pistää kaikki peliin tässä. Suomi ottaa maailmanmestaruuden. Virpi Kuitunen loppusuoralla. Ja hänellä on tällä hetkellä niin paljon enemmän voimaa ja työnnössä jerkkua. Hän ottaa voiton. Yes! Hieno kilpailu Suomelle. Virpi Kuitunen ankkuriosuudella ylivertainen veto jälleen tuolta mäen päältä. Hän otti muilta luulot pois sekä Claudia Kynseliltä että Marit Björgeniltä tässä loppusuorakamppailussa. Ja domin sisällä hän tuli pyyhältäen näiden molempien joukkueiden ohi. Mainio suoritus Suomen kaksikolta. Riitta-Liisa Roponen, Virpi Kuitunen. Kuitunen taisteli, hän taisteli ei, voiton tänään. Eikä mitään jakoa muilla, vaikka eroa jäi vain 0,7 sekuntia, mutta se tapa, millä hän juuri ennen kuin siirryttiin ulkotiloista hallin puolelle, pyyhäsi sen pitkän laskun päätteeksi muiden ohi. Kyllä. Niin siinä oli se ratkaisu. Oi. Ei ollut mitään saamaa. Björgen lyhistyi heti. Kyllä. Antautui, sen näki vartalon asennosta, että ei ole paukkuja, mutta Kynsel oli loppuun asti tosi tiukka, mutta ei mahtanut hänkään lopulta yhtään mitään. Suomen kaksikko, Riitta-Liisa Roponen, Virpi Kuitunen. He ovat maailman mestareita tänään sprinttivitissä. Ja Magnar Dahlén, Suomen maajoukkueen valmentaja, siellä iloitsee heidän kanssaan. Ja mikä on iloitessa? Mainio kilpailu ensinnäkin. Riitta-Liisa Roponen, Virpi Kuitunen pysyivät koko ajan kärjen tuntumassa. Ja tuo lopun Virpi Kuitusen nousu, se oli jälleen kerran osoitus siitä, minkälaiset voimavarat Kuitusella on käytössään. Ihan niin uskomaton veto jälleen. Ennen kaikkea kun tiedämme nyt sen, että jo eilen selkä hieman vihloi ja tänään on ollut tilanne ilmeisesti jossain määrin pahempikin, niin siihen nähden tämä loppunäytöksen ylivoima oli vähintään yhtä musertava kuin katsopas tätä kaikissa aikaisemmissa voittohiidoissa. Juhlat ovat tällä hetkellä käynnissä jo Suomen joukkueen leirissä ilman muuta. Virpi Kuitunen, Riitta-Liisa Roponen, maailman mestaruus. Se on kova juttu, se on mahtava suoritus tältä kaksikolta. Saksalle hopeaa, Norja kolmas.